tuollaisissa täysissä puolikkaissa ympyröissä hyödyksi ja näin Ketomaa tuomaa autoaan ja kohta saamme sitten pienelle tuon pohjaajan tälle erikoiskokeelle. Ketomaa lähtee vielä tuolle ulkolenkille, heittää isompaa silmään ja näin siellä tuossa ja hänen vierellään Marko Sallinen tällä kertaa. Viime vuonnahan Jari Ketomaa voitti tämän kohtirallin. Suomen mestari 2000-luvun alusta vuodelta 2001 ja sitten VRC-autojen puolelta vuodelta 2005. Ja Laksen väreissä oleva auto on Kosti Katajamäen menopeli ja tuottaja hänelle lukee siinä vierellä Lassi Hirvijärvi. Ja hieman sitten mennään jo tuolta Pekkastakin, mutta pehmeä Pekka antaa periksi ja näin Kosti Katajamäen matka jatkuu, vaikka vauhti hieman hukkuu sitten tuon Pekka-vierailun jälkeen ja vähän leveästi autoa tuo, mutta vauhti näyttää kuitenkin löytyvän jälleen tuonne suoralle takasaarteeseen. Ja näin ollaan sitten jälleen kaviouralla, josta siis seuraavana piiskaa Kosti Katajamäki yhdessä Lasse Hirvijärven kanssa. Meidän jälkeisessä matkalla lähti Salo Mika Silbergin kanssa erinkertainen